tässä nyt ei oikein hyvin käynyt. Ajattelin, että olisin päässyt eroon. No, mutta ne makso hyvin. Sä oot vieläkin täällä. Mä sanoin sulle, että yhteistyö loppui ja sä vaan tuut tänne näin. Tää on Essi viimeinen kerta. Ja seuraavalla kerralla, niin tota, ei hyvä hei. Mä otan tän tosissaan. Ja tanssijat sama homma. Mitä? Teillekin lähtö. Tää on ihan viimeinen kerta. Tää on kerta. Eka kerta. Ja viimeinen kerta. Eka ja viimeinen. Aivan loppu tähän. Mut hei, kohta mennään. Blackboxi. Ala meikkaa, älä nyt yskikko, tuut meikkaa. Loppuu tommonen. Ei nauriskella täällä. Mä en tykkään nauruista. Silmätkin. Ole hiljaa. Blackbox. Thank you very much. Siellä ukot purkavat lavaa ja show on ohi, näin voi sanoa. Kiitos kaikille osallistuneille. Toivottavasti moni katto telkkarista, toivottavasti moni oli paikan päällä. Tää oli ihan mieletön show kyllä, et en oo koskaan päässyt kyllä ihan vastaavaa live-showta kuvaamaan. Tyhjä olo, helvetin tyhjä olo. Olisinko mä käännettyä tätä kameraa tuolta? Tuosta. Jukka perkele, miten meni? Oliko mukavaa lavalla heilua? Cheers! Ai tänään on menossa nukkumaan.